Summorista taas kaikkia, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään, itse asiassa ei tänään, huomenna alkaa meidän roadtrippi, joten tänään kuvataan teille vähän valmistelua, vähän mitä me ollaan hankittu. Itse asiassa mun äiti on ostanut meille kaikki ruuat, että kiitos äiti. Mut pakataan auto, koska mehän siis nukutaan täällä. Meidän roadtrippi kestää 8 yötä, vai oliko se 8 päivää, jompikumpi. 3 niistä ollaan hotellissa ja loput ollaan autossa. Katsotaan, minkälainen matkasänky saadaan aikaiseksi. Let's go! Käytiin just hakemaan vähän eväitä huomiselle siihen lähtöön. Ja nyt lähdetään rakentelemaan sitä meidän punkkaa. Outfitti 5x5. Elikkäs nyt perjantaina on lähtö ja lauantaina mulla on vielä SM22-kisat 800 metriä ja sitten heti niiden jälkeen me lähdetään reissaamaan kohti pohjoista. Ei vielä kerrota, että mihin me lähdetään. Näette sitten, kun pysytte messissä. Tällä hetkellä on sängyn rakennus, koska siis täällä autossa on se ongelma, että täällä on tämmönen tosi syvä koroke niinku takapenkkien ja takakontin välissä, niin nyt me yritetään jotenkin niinku tasoittaa se tällaisella erilaisilla patjoilla, mutta saa nähdä mitä tulee. Tältä näyttää tällä hetkellä. Siitä puuttuu vielä yksi patja, mutta ne alkaa näyttää vähän niinku sängyltä. Täällä katsotaan yleisurheilun MM-kisoja ja tässä samalla pakkailen, niin tää on kyllä ihan järkyttävää, minkälainen tavaramäärä lähtee mukaan, kun 8 päivää on poissa. Siinä on liikaa tavaraa, sit kun ei tiedä edes mitä keli on, niin kaikki takit on mukana ja kaikki makuupussit. Sit on hirveä määrä ruokaa, mitkä äiti osti meille. Me käydään totta kai myös ulkona niin syömässä. Varmaan yksi ruoka päivässä ja sitten se toinen on niin tommonen valmis ruoka. Joku tämmönen, mä voin näyttää mitä me ollaan vähän pakattu. Täällä on niin tämmösiä kuppiruokia ja pastoja ja löytyy hernekeittoa, tonnikalaa ja sitten paljon herkkuja. Ei, niitä ei vielä ole. Pähkinöitä ei löydetty kaupassa, niitä pitäisi vielä käydä ostaa ja sitten perusta tai hedelmiä tommosia. Niin katsoo sitten, ainahan voi käydä tietty kaupassa vaikka joka päivä jos haluaa, mutta on kiva, että on valmiiksi jo niin mukana. Ei tarvi sitten miettiä iltasi, sitten meillä on kananmunia tollasia, koska meillä on niin retkikeitin tai semmoinen kaasuliäsi pieni matka mukana. Että sitten meillä on niin pannut ja tolle, että voidaan tehdä itsekin ruokaa, jos siltä tuntuu. Ainakin sillä saa keitettyä ne vedet noihin ruokia, noi pastathan pitää keittää siellä, mutta siis täältä näyttää meidän tavaramäärä, tossa on 3 kassia. Lattialla vielä levällään tavarat. Sitten tuolla on pahviroskiksen vieressä mukavasti just Eeliksen kisakassa ja mun tavaroita. Täältä löytyy meidän ruuat, miten siellä on kerttiksi, lautasi, banaani, kananmuni, mehu. Sitten täällä oli nämä, mitä mä jo mainitsinkin, pastaa, nuudeleita, hernekeittoa, tonnikalaa. Joo. Olemme päässeet matkaan, tai itse asiassa ollaan oltu jo 1,5 tuntia matkalla, enää 1,5 tuntia, että vaihtuu kuski. Ja sit siitä on tunti Tampereelle. Auto on mukavan täynnä, voin näyttää teille miltä tää näyttää. Tässä on tää patjavuori, minkä taakse ei näe. No ette tätä mitään, mut se on ihan täynnä, voidaan sit näyttää kun ollaan perillä. Ensimmäinen yö ollaan tietenkin hotellissa, koska Eeliksellä on huomenna kisat. Ja sit sen jälkeen lähtee virallinen semmonen roadtrippi käyntiin. Semmonen 2000 kilometriä about-eralla on tarkoitus ajaa, mutta sen näette myöhemmin, mihin me ajetaan. Niin kuin Eelis jo kertoi, nyt suuntana Tampere. Kuski pistettiin vaihtoon ja heti tuli ongelmia. Elikkäs me ollaan tällä hetkellä ihan hirveessä ruuhkassa. Tää on joko sattunut onnettomuus tai sitten toi navigaattori näyttää, että tässä olisi joku liikennetyömaa. Se näyttää, että se on useamman kilsan päästä. Jos ei olisi perjantai ja kello ei olisi 5, niin tässä olisi tuskin varmaan 2 autoa, mutta koska perjantai ja kello 5, niin nämä on kaikki menossa mökille, niin tää on ruuhkasta sen takia. Eihän täällä varmaan tiistaina kello 7 olisi näin paljon autoa. Kello 6 pitäisi olla tuolla hotellilla, koska siellä menee respa kiinni ja tämän mukaan me ollaan 6:12 perillä. Meidän piti olla niin kuin 5:30. Mutta tässä tulee 30 minuuttia lisää ton navigaattorin mukaan tässä niin kuin hommassa ja ehkä koko ajan se lisääntyy, joten ollaan todella pulassa. Se olisi sitten tämä päivä siinä, eli kaikki tarpeellinen nyt kisaa varten on tehty, on verrytelty ja nyt tuossa illalla mä vielä tein kaikki venyttelyt ja tämmöiset rullailut ja nyt olisi sitten valmiina huomiseen koitokseen ja pikkusen tietty jännittää, mutta mua jännittää ennen jokaista kisaa, joten tämä on niin kuin mulle ihan perus semmonen
pikkunen jännitys, ei mitenkään ihmeellistä. Ja musta tuntuu, että mua jännittää tällä hetkellä enemmänkin vaan se, että kun mä oon ollut niin pitkään loukkaantuneena, mulle tuli semmosia niin kuin kisoja, joissa mä mokasin ja hyydyin tosi pahasti, niin mä enemmänkin niin kuin jännitän sitä, että entä jos yhtäkkiä vaan kropasta loppuu kaikki energiat ja mä hyydyn. Mutta periaatteessa niin ei tule tapahtuu, ellei mä yhtäkkiä vaan tuu kipeäksi tai jotain muuta vastaavaa, että pitäisi olla hyvässä kunnossa. Kisan pitäisi mennä niin kuin loppuun asti maaliin hyvin, niin kuin nyt nämä viimeiset kolme kisaa on mennytkin, että kohti huomista. Nämä on hauskat nämä Eeliksen kisaa, mutta kun on maksettu aamupalasta. Ja tässä on Eeliksen aamupala. Mä sain sentään leipää ja kroisantin mehua ja jogurttia, mutta tuossa on Eeliksen linja. Isäni aikaisin ei voi muutenkaan syödä paljon oikein. Kisasta elikkäs SM22 nelossia jäi käteen sadasosalla. Mä jäin tosta bronssista. Ei riittänyt meikäläisen loppu heittäytyminenkään, mutta sellaista se välillä on tässä urheilussa. Sinänsä ei voi olla hirveän pettynyt, koska tuli kauden paras aika ja niin kuin ennätys parani melkein puolella sekunnilla. Joten no, mä otan tän. Ja päästiin vielä uusille sekuntiluvuille, eli 1.52 alkaa nyt toi mun 800 metri ennätys. Joten loppujen lopuksi kausi oli aika ok. Itse asiassa kun kausi alkoi, niin kun mä vedin jonkun 1.56 ja osia alkavan ajan, niin mä en ajatellut ollenkaan, että mä pääsisin ees välttämättä 1.54 alle, että parantaisin ehkä sen maksimissaan sinne jonnekin 1.54, eli pari sekuntia siitä kauden ekasta kisasta. Mutta loppujen lopuksi siis tästä kaudesta tulikin oikeasti todella hyvä. Tää oli siis meikäläisen viimeinen kisa, että kausi päättyi tähän näin. Nyt pientää lepoa, että saa noi meikäläisen pienet vaivat, mitä on ollut niinku takareisissä ja pohkeessa tai pientä kramppailua ja tällaista, niin saa nyt vähän lepäiltyä niitä ja kohti sitten syksyn treeniä ja talvella juostaa sitten vielä kovempaa. Olemme saapuneet Poriin ja Yyteriin. Joo, ihan niinkin Porissa oltas. Oi joo. Hyvä kelikin saatiin kuitenkin tällä päivällä. Nyt se on nähty, voidaan lähteä. Moikka! Miettikää mikä mainos. Rannalla. Oh yeah. Löydettiin tämmönen rangerata täältä Porin Yyteristä. Elikkäs nyt te saatte nähdä meikäläisen taidon näytteitä tästä näin. Wow! Otettiin driveri mukaan, mikä onkaan, mutta unohdettiin ottaa tii. Well played. Löydettiin maasta puolikas tii. Okei. Okay. Tulimme siihen lopputulokseen, että Pori on nähty. Ja lähdemme kohti Vaasaa. Meidän ei pitänyt niinku Vaasassa käydä, kun pysähtyy huomenna syömään. Mut mennään nyt sinne yöksi, niin saadaan sit niinku huomista ajomatkaa lyhyemmäksi. Ja joo, eihän tää Pori siis ihmeellinen ollu. Niinku ainakaan me ei löydetty täältä mitään. Sehän on se Yyteri, vähän niinku Porin juttu. Ja sit me käytiin siellä golfaassa. Oliks kiva golfaa? Sait hyvät lyönnit siihen loppuun, mitä ei tietenkään saatu kameralle. Ei niitä koskaan saa. Vaasa. Tietenkin meillä on myös kisastudio täällä, Yleisurheilu MM-kisat. Tässä ei ihan hirveästi niitä voi katsoa, mutta tano mä voin, mutta kuunnella voi, se riittää. Olemme saapuneet Vaasaan. Ja nyt alkaa auton tyhjennys ja tästä kaauksesta sängyn muuttaminen. Mut joo, ehkä tää on tässä ja jatketaan huomenna, joten hyvää yötä. Huomenta Vaasasta. Ihan hyvin oikeesti nukuttu yö. Joo, todella hyvin. Oli niinku, ei liian kylmä eikä liian kuuma. Tässä on meidän aamupala, puoliksi leipä ja mulle pillimehu. Syödään ne ja katsotaan mitä tapahtuu sitten. Paljon kello oli? 9:30. Nyt olisi sitten Vaasa nähty. Ei tännekään jäädä silleen mitenkään erityisen pitkäksi aikaa, koska ollaan täällä kuitenkin käyty jo viimekin vuonna. Esimerkiksi viime vuonna täällä oli mun SM22, niin silloin käytiin tuossa
kattelemassa Vaasan keskustaa ja tälleen, niin eiköhän tää ole tässä. Matka jatkuu kohti seuraavaa pistettä. Kohta näette mihin. Tultiin pienelle välipysähdykselle tänne Kokkolaan, eli käytiin tuossa ABC:llä vähän sen siinä ja sitten tota, no siinä on ranta. Hieno maisema ainakin. On nättiä. Ja nyt saavuttiin vihdoin Kalajoelle. Tässä pelataan odottaessa pizzaa natsia. Ja sitten päästiin Kalajoen hiekkasärkille ja kattokaas mitkä maisemat. En mä tiennyt, että tota Suomesta tällaista löytyy. Ei ollut siis mitään hajua, että mihin me ollaan tulossa. Noora on suunnitellut tän reitin itse kokonaan, mutta joo, nyt ollaan täällä. Täällä ollaan rannalla. Tullaan tänne ihan päättävästi. Tonne noin menossa. Ihan kiva ja lämmin päivä. Hyvä keli sattunut just näillä meidän rantapäivillä. Matka etenee kovaa vauhtia kohti Oulua. Ollaan tässä välipysähdyksellä Nesteellä ja missäs me ollaan? Raahessa. Just näin. Kuskin vaihto. Jää. Oon tässä meidän reissun aikana huomannut, että hauska kun ajaa Helsingistä pääkaupunkiseudulla, niin missään ei ole kieltoa, että täällä ei saa yöpyä. Mut heti kun me tultiin Poriin ja nyt täällä Kokkolas, niin täällä on melkein jokaisella parkkipaikalla semmonen, että yöpyminen tai leiriytyminen kielletty. Ei ole Helsingissä näkynyt kyllä, mutta täällä näkyy. Nyt kohti seuraavaa paikkaa. Joo, näette sitten. Kattokaa, mitä löydettiin tuolta kaupasta. 285, eli tätä nyt kehtaa maistaakin tolla hinnalla, kun se on aikaisemmin ollut jotain 10 tai jopa 15 euroa. Niin ei oo viittinyt ostaa, mutta nytten ice poppi makua ja... Tullaan varmaan jo puoli vuotta myöhässä, mutta en käytä 10 euroa tuommoiseen. Tää on ihan hirveeltä. Mut pakko se joskus maistaa. Nää. Hyvä. Nää. Tässä on pakko olla jotain kookosta. Siis mä oon käynyt monta kertaa Kanadassa. Ja siellä myydään semmosia karkkirullia, mitä on niinku tullut nyt Suomeen silleen. Niitä saa jostain tietyistä kaupoista. Toi haisee ihan siltä ja jopa vähän maistuu. Toisaalta toi on vaan yksi maku noista kaikista, mutta toi ihan samanlainen. Semmoset karkki, ne on jotain candy rolls, mitä niitä on jostain normaalista voi saada. Nope. Tää on karkkia nestemäisen. Sä saat se. Ole hyvä. Tässä on ainesosat. Kookosvesi. Tää ei maistu kookokselle. Vähän sen liikaa. Tultiin katselemaan tätä kenttää, mikä löytyy täältä. Ja tää on erityinen kenttä, sillä mä oon voittanut täällä ensimmäiset SM-mitallit, mitä mä oon koskaan saanut. Eli 2015 Pojat 14 -sarjassa. Tonni Vitosen estejuoksu ekana päivänä perjantaina ja sit lauantaina 800 metriä. Kummallakin matkaa pronssi. Oulussa ollaan, niin olihan se pakko tulla toripoliisia kattomaan. Joo, morottamaan. Sanomaan morot. No mut nyt se on nähty, voidaan lähteä. Moro. Eihän se leirielämä olisi mitään ilman ruokaa, mikä tehdään itse. Okei, aika modernilla kattilasysteemillä, mutta kohta näette. Yritetään kiehottaa vettä. Yllättävän nopeasti on kuumentunut jo ja siellä on liekki. Tuollaiset kuppiruuat. Kyllä on niin modernit välineet, jos vertaa tuota trangia tuolla intissä, että kyllä näillä on kiva väännellä. Ja tää lämmittää. Jep.